tosiaan on Pauli Rautiainen. Toimin tällä hetkellä yliopistotutkijana Tampereen yliopistossa. Meillä on Tampereen ja Helsingin yliopistoilla tällä hetkellä yhteinen sosiaalisia ja sivistyksellisiä perusoikeuksia syrjäkunnissa tutkiva hanke, jossa lähdetään katsomaan erityisesti sitä, että miltä sosiaaliset oikeudet, sivistykselliset oikeudet näyttää ihmisten arjessa sitten, kun mennään teiden päähän paikkakunnille, joissa jo ennen sitä, kun sieltä kokonaisulkoistettiin erilaisia asioita, niin ei ollut kovin paljon semmoista, mitä ulkoistaa ja niin edelleen. Tässä mulle annetussa otsikossa mä kuitenkin tuun pyörimään ehkä hiukan abstraktimmalla ja yleisemmällä tasolla kuin täällä niin kuin ihmisten arjessa. Jos olette siitä kiinnostuneita, niin siitä voidaan puhua mahdollisesti jossain muussa yhteydessä. Katsotaan siis tällä kertaa sosiaalisia oikeuksia ihmisoikeuksina. Ja ennen kaikkea tarkoituksena olisi pohtia sitä, että mistä me puhutaan silloin, kun me puhutaan sosiaalisista oikeuksista ihmisoikeuksina. Ja ihmisoikeuksista yleisesti ottaen puhuttaessa sanotaan, että ihmisoikeudet on valistuksen projekti. Sosiaaliset oikeudet on ehkä nekin valistuksen projekti, jos me asiaa katsotaan historiallisesti, mutta ennen kaikkea ne on kai sen sosiaalivaltion rakentamisen projekti, joka ajoittuu jonnekin 1800-luvun loppuun. Ja mihin tätä sosiaalivaltiota sitten tarvittiin, jos otetaan vaikka klassisista teksteistä joku Karpolanin Suuri murros, niin mehän tarvittiin sitä, jotta saatanallinen mylly, jonka kaiken tavaraistaminen oli käynnistänyt, ei jauhaisi ihmistä tomuksi. Se on kai jotain sitä ajatusta, jota 1800-luvun lopulla tapailtiin tuossa näin vapun kunniaksi. Otin teille siis kansainvälisestä kolmannen säkeistö, johon harvemmin laulaessa päästään. Mutta siinä kai me ollaan tämän niin kuin tematiikan ytimessä. Siis me tarvitaan jonkin näköisiä oikeuksia valistuksen perusvapausoikeuksien päälle, jotta köyhän ihmisoikeus ei jäisi pelkäksi tyhjäksi lauseeksi. Sen tyyppisen projektin kanssahan me ollaan tekemisissä. Projekti, jonka historiallisia juuria voi sitten lähteä hakemaan vaikka Saksan valtion muodostukseen ja niin edelleen. No, kun me tullaan tähän päivään ja katsotaan tämän päivän asiakirjoja, joissa puhutaan siitä, että miltä sosiaaliset oikeudet Euroopassa tällä hetkellä näyttää, mikä on se sosiaalisten oikeuksien projektin tila, niin me itse asiassa löydetään hirveän samanlaista aineesta kuin siinä 1800-luvun lopun keskustelussa. Otetaan vaikka Euroopan neuvoston ihmisoikeuskomissaarin vuoden takainen julkaisu ihmisoikeuksien tilasta Euroopassa. Väittävät, että Euroopassa eletään tällä hetkellä pahinta ihmisoikeuskriisiä ja sitten kylmän sodan, ja se ihmisoikeuskriisi paikantuu sosiaalisten oikeuksien kriisiksi. No, luonnollisesti siihen sitten löytyy työkaluja tuottavalla puolella erinäköisiä opuksia siitä, että millä tavalla meidän pitäisi turvata näitä oikeuksia, taklata tämä ihmisoikeuskriisi, jossa me ollaan. Oma kysymyksensä on, että missä määrin ihmisoikeuskeskustelussa luetaan näitä työkaluja. Voidaan siis kiteyttää, että yksi sellainen keskeinen tämän päivän sosiaalisten oikeuksien iso kysymys on keskustelu sosiaalisten ihmisoikeuksien ja budjettikurin välisestä suhteesta. Keskustelu me oikeastaan löydetään, jos me katsotaan näitä Euroopan neuvoston piirissä syntyneitä asiakirjoja ja katsotaan esimerkiksi niitä oikeudellisia ratkaisuja, joita Euroopan sosiaalisten oikeuksien komitea on antanut esimerkiksi Kreikkaa kohden. Kreikkaa koskeva ratkaisuhan on meille suomalaisille läheinen, koska siinä sanotaan, että se, että Kreikassa loukataan ihmisten sosiaalisia oikeuksia, johtuu sellaisista poliittisista toimista, joita esimerkiksi Suomen kaltaiset jäsenvaltiot on euroalueella poliittisesti ajaneet. Me siis olemme ihmisoikeuksien loukkaajia, kreikkalaiset ovat kärsijöitä.
tämän tyyppisessä keskusteluilmapiirissä me ollaan silloin, kun me keskustellaan siitä, että budjettikurista on tulossa julkisen sektorin universaali hallintalogiikka ja me joudutaan kamppailemaan siitä, että kumpi väistyy, kumpi sosiaaliset oikeudet ihmisten, ennen kaikkea vähimmäisturvan varassa olevien ihmisten oikeudet vai budjettikuria ajava politiikka. Ja ennen kaikkea on tärkeää huomata, että tämä keskustelu on ylirajainen. Se, että me teemme poliittisen toimen täällä, aiheuttaa oikeudenloukkauksen esimerkiksi Kreikassa. Ollaan hyvin 1800-lukulaisessa keskustelussa. Jos tätä keskustelua viedään sitten vähän pidemmälle, niin me havaitaan, että semmoinen keskeinen avainsana on oikeastaan keskustelu ihmisten toimintavalmiuksista. Ja kun katsotaan, että mitä tämä budjettikurin toimeenpano tai ne sosiaalisten oikeuksien loukkaukset, joita me, joiden kanssa me tänä päivänä eletään, niin tarkoittaa, niin me havaitaan, että ne kohdentuu eri tavalla ihmisiin sen mukaan, millaiset oikeudelliset toimintavalmiudet heitä on. Logiikka on hyvin yksinkertainen. Tyypillisesti oikeudellisista toimintavalmiudelta heikkoa kannattaa lyödä. Se on siis taloudellisesti rationaalista, koska hänen riitelykykynsä on heikko. Me voidaan ottaa käytännöllinen esimerkki katsomalla vaikka mielenterveysongelmaisten oikeuksien toteutumista. Jos meillä on semmoinen mielenterveysongelmainen, jolla on myöskin päihde- ja talousongelmia, ja mielenterveysongelmien kanssa puntarointi on kallista, niin me hyvin helposti havaitaan, että hänet kaadetaan kunnassa johonkin toiseen lokeroon, kuten esimerkiksi sosiaalitoimeen, jossa hän tulee halvemmaksi. Sinänsä siis me hoidamme hänen tiettyjä sosiaalisia oikeuksia, mutta niitä sosiaalisia oikeuksiaan edistämme, joiden edistäminen on halvempaa kuin toisten sosiaalisten oikeuksien edistämisen. Tämä on myöskin sitä maailmaa, jossa me eletään ja joka osoittaa, että itse asiassa meidän ei pitäisi puhua yhtenäisestä ryhmästä sosiaaliset oikeudet, vaan kokonaisesta joukosta erilaisia oikeuksia, joiden käyttämiseen ihmisillä on erilaisia toimintavalmiuksia. Ja kun me puhutaan sosiaalisista oikeuksista, me siis puhutaan itse asiassa hyvin eri tasolla olevista olevaa keskustelua. Tuo mun esimerkkini mielenterveysongelmaisista kunnissa heidän kaatamisestaan tiettyihin laareihin on keskustelua ennen kaikkea siitä, miten sosiaaliset oikeudet näyttäytyy aineellisessa lainsäädännössä säädettyinä oikeuksina, konkreetteina, ihmisiin kiinnittyvinä, ainakin jossain määrin tehokkaasti toimeenpantavina, oikeuksia luovina. Tämän tason päällä on luonnollisestikin taso, jossa me keskustellaan sosiaalisista oikeuksista kansallisina perusoikeuksina. Sen päällä me voidaan havaita taso, jossa sosiaaliset oikeudet näyttäytyy kansainvälisissä sopimuksissa turvattuina ihmisoikeuksina. Ja ehkä universaaleimpana on toki taso, jossa sosiaaliset oikeudet on eräänlaisia ideoita ja ideaaleja, abstrakteja, hitaasti muuttuvia, ohjelmallisia, finalistisia. Se, mikä tässä jaottelussa on oikeastaan olennaisinta mun mielestä, on se, että nämä kaikki neljä tasoa on omat itsenäiset diskurssinsa, jotka elää hyvin toisistaan erillistä elämää. Oikeastaan jos me vertaillaan sosiaalisia oikeuksia ja klassisia KP-oikeuksia toisinsa, jotka voidaan myöskin tasoitella näille eri tasoille, niin sosiaalisissa oikeuksissa nämä tasot on enemmän erillisiä kuin sellaisissa klassisissa KP-oikeuksissa, kuten esimerkiksi sananvapaudessa. Tämä on ehkä hyvä muistaa silloin, kun me analysoidaan sosiaalisia oikeuksia koskevaa keskustelua. No, tämä sama kaaviohan voidaan kiteyttää tämmöiseksi tietynlaiseksi poluiksi arvoista konkreetteihin oikeuksiin. Meillä on siis arvoja, jotka oikeudellistetaan. Ne oikeudellistetaan tyypilliseksi erityyppisiksi suosituksiksi ja puitesäännöksiksi, jotka puolestaan asettaa tietyn tyyppisen vähimmäistason. Puhutaan oikeuden vähimmäisytimestä, minimum core, ja sitten niistä
oikeuksista, jotka ylittää tämän vähimmäisytimen, joita kohti meidän pitäisi vaikka TSS-sopimuksen toisen artiklan hengessä progressiivisesti edetä, jotka on luonteeltaan hiukan enemmän ohjelmallisia, mutta jotka kuitenkin on jo oikeutta, ei pelkkää arvoa. Sitten nämä puolestaan luovat sen niin kuin kehikon tälle kansalliselle perusoikeussääntelylle, ja puolestaan kansallinen perusoikeussääntely luo jonkinlaisen normatiivisen maailman, johon nämä kansalliset sosiaaliset oikeudet aineellisina oikeuksina sijoitetaan, joissa niillä operoidaan ja joissa ainakin niiden kanssa, jotka uskoo, että perus- ja ihmisoikeusmyönteinen tulkinta on johtavia oikeudellisia tulkintaperusteita, niin jossa näillä perusoikeuksilla on jonkinlaista vääntöarvoa. Toki kiinnostava kysymys on sitten se, että miltä maailma näyttää, kun me koetellaan näiden tasojen oikeudellista vääntöarvoa. Sitä voidaan pohtia vaikka paperittomien oikeuksia koskeva esimerkin kautta. Paperittomien oikeutta terveydenhoitoon voidaan pohtia arvojen, ideoiden, ideaalien kautta todeten, että lääkärin etiikkakaan eikä suoraan sanoa, että ainakin sitä niin kuin kaikkein heikoimmassa tai siis välttämättömimmän hoidon tarpeessa olevaa pitäisi sille alkaa hoitaa sen enempää katsomatta taskusta, että minkä näköiset paperit siellä on. Siinä mielessä me ei tarvita juridiikkaa. No jos me otetaan juridiikka käteen, se kai meillä tämän päivän teema, niin me havaitaan, että Euroopan sosiaalinen peruskirja takaa hirvittävän vähän subjektiivisen oikeuden kaltaisia oikeuksia, mutta välttämättömän terveydenhoidon se voidaan väittää takaa melko subjektiivisen oikeuden tasoisesti voimassa olevaan oikeuteen. Siis kansainvälisoikeudellinen velvoite meillä valtion sisäisesti, jotta myös se paperittomien välttämättömän terveydenhoidon takaa. No, meillä oli onneksi laki. Silloin kun meillä on laki, niin me saadaan lakiesitys, me saadaan lakiesitys eduskunnan perustuslakivaliokuntaan, jota me auktoriteettilähteenä meidän perusoikeusjuridiikassa kunnioitetaan, ja tämän lakiesityksen yhteydessä perustuslakivaliokunta, vaikka laki ei siis läpi mennytkään, ehti toteamaan, että välttämätön terveydenhoito kuuluu perustuslain 19.1 subjektiivisen oikeuden piiriin jo nykyisellään, eli toisin sanoen jokaisella on Suomessa subjektiivisena oikeutena oikeus saada välttämätöntä terveydenhoitoa. No tämän jälkeenhän siis jo viimeistään jokaisen juristin pitäisi salissa uskoa, että paperittoman oikeus välttämättömään terveydenhoitoon kuuluu Suomen voimassa olevaan oikeuteen, ja sen jälkeen vankkunut lainoppinut voi lopettaa, koska se on voimassa olevan oikeuden sisällön tunnistanut. Se, joka ei ole niin kauhean vankkunut lainoppinut, tietysti jatkaa, että silloin kuitenkin vähän kai eroa, että millä tavalla se sieltä voimassa olevasta oikeudesta löytyy, jotta siihen voi tehokkaasti vedota. Toisin sanoen, jos me halutaan oikeasti taklata ihmisten toimintavalmiuksien niin kuin välinen eriarvoisuus ja vakavasti edistää sosiaalisia oikeuksia, niin siitä huolimatta, että me löydetään niitä voimassa olevasta oikeuden sisällöstä ihmisoikeuksina tai perusoikeuksina, niin me tarvitaan sellaista konkreettista, siitä vihreästä lakikirjasta tai nykyisin jotain muunkin värisiä löytyviä normeja, joita voi silleen niin kuin sormella osoitella. Sosiaalisten oikeuksien edistämisessä oikeastaan olennaisinta on nimenomaan se, että ne löytyy sieltä nätisti, kätevästi ja niin, että kaikki voi niihin tehokkaasti sormellaan osoitella, koska vaan sillä tavalla taklataan oikeuksien käyttöön liittyvää eriarvoisuutta. Katsotaan, paljonko mulla on aikaa. Vielä hetki. Ennen kaikkea siis tämä äsken käyty keskustelu sosiaalisten oikeuksien sisällöstä liittyy keskusteluun valtion tehtäväpiiristä ja julkisen talouden tilasta. Se on kai meidän niin kuin tärkeä asia. Ja nyt siirrytään siihen osaan, jota mun mielestä tässä ajankohtaisessa keskustelussa sosiaalisista ihmisoikeuksista pitäisi muistaa. Sosiaaliset ihmisoikeudet rakentuu ajatukselle talouskasvusta. Tämä niin kuin progressiivisen edistämisen tavoite
on naimisissa talouskasvun kanssa. Kaikki puheenvuorot, jotka kyseenalaistaa talouskasvun, kyseenalaistaa sosiaalisten ihmisoikeuksien peruslogiikan, sen logiikan, jolla me ollaan rakennettu esimerkiksi TSS-sopimuksen tulkintaa koskevat tulkintaperiaatteet. Se on iso haaste meille. Toinen haaste on se, että sosiaalisten ihmisoikeuksien ja ympäristöoikeudellisen ajattelun välille alkaa rakentua jännite, kun me mietitään keskustelua siitä, että milloin jokin resurssi on käytössä, koska moderni ympäristöoikeudellinen ajattelu, ennen kaikkea ympäristöön liittyviin ihmisoikeuksiin kietoutuva ajattelu, pyrkii estämään resurssien ylikäyttöä, kun taas sosiaalisten oikeuksien yleisiin oppeihin kiteytyvä ajattelu pyrkii ottamaan mahdollisimman paljon resursseja käyttöön. Se on haaste. Kolmas keskeinen iso haaste tässä ajassa on se, että meidän sosiaalisiakin oikeuksia koskeva ihmisoikeusjärjestelmä pirstoutuu esimerkiksi vammaisten oikeuksien sopimukseen, lasten oikeuksien sopimukseen, erityisryhmien sopimuksiin. Ne on hirveän hyviä työkaluja, mutta ne muodostaa ison haasteen silloin, kun me joudutaan priorisoimaan. Ja sosiaalisten oikeuksien alueella, jos jossakin me eletään priorisoinnin kanssa. Joku siis heikennyskielto-oppihan on pelkästään oppi priorisoinnista. Niinpä, sosiaalisten oikeuksien kohdalla just jossakin meidän on muistettava, että oikeus koostuu normien lisäksi arvoista ja siitä niin kuin tosiasia todellisuudesta, jossa näitä niin kuin normeja käytetään. Ja meidän on muistettava, että me voidaan eri tavalla lähestyä oikeuden ja politiikan suhdetta. Me voidaan yhtäältä nähdä sitä välineellisesti, pistemäisesti, tai me voidaan nähdä, että meidän koko voimassa oleva oikeus, meidän oikeusvaltioideologia oikeastaan nykyisellään on iso vakuutusyhteiskunta. Ja jos me se nähdään näin, niin silloinhan sosiaaliset oikeudet tulee oikeusjärjestyksen ytimeen. Toki myöskin vakuutusyhteiskunnan purkamisessa tai siirtämisessä kollektiivisesta solidaarisuusmekanismista yksityisvakuutukseen me nähdään suuria siirtymiä nimenomaan sosiaalisia oikeuksia koskevan ihmisoikeuskeskustelun alueella. Lopetan tähän kalvoon. Kaksi semmoista niin kuin havainkysymystä kohti tulevaisuutta mentäessä on se, että kollektiivisten toimintavelvoitteiden muotoon puettujen sosiaalisten oikeuksien kohdalla tärkeintä on se, että miten me edistetään niitä ennakollisesti, miten me osoitetaan resursseja, miten me koulutetaan, miten me tehdään ennakollista sääntelyä. Jälkikäteinen valvontatyö on aina jotenkin tulipalojen sammuttamista, jos jotakin tällä puolella. Ja jos jossakin, niin jälkivalvonnassa korostuu ihmisten erilaiset toimintavalmiudet. Ajaa näitä asioitaan. Sitä toki voi pehmentää erinäköiset kansalaisjärjestöt, jotka toimii välissä, mutta peruslogiikka on sellainen. Viimeinen ajatukseni, sosiaalisia ihmisoikeuksia syytetään usein siitä, että ne on kalliita. Tähän voi parhaiten vastata laskemalla sosiaalisten oikeuksien toteuttamatta jättämisen kustannuksia. Kun me havaitaan, että ihminen on eri hintainen elämänkaarensa eri kohdissa, niin me tullaan hirveän helposti sellaiseen havaintoon, että loppujen lopuksi katastrofaalisen kalliiksi ihminen tulee yhteiskunnalle silloin, kun hänen perustavat sosiaaliset oikeudet on jo jätetty toteuttamatta. Kiitos. Eikö olekin? On. No niin, olisiko Paulille muutamia kysymyksiä? Meillä on hetki aikaa ja mahdollisuus kysyä vähän tarkemmin. Täällä olisi yksi.
Kiitoksia. Minun nimeni on Meri Pentikäinen. Olen kansainvälisen oikeuden alan tutkija tänä päivänä lähinnä. Kiitos kiinnostavasta alustuksesta ja päivästä iltapäivän avauksesta. Varmasti menit kohti sitä, että täysmennisit, mitä tarkoitat sosiaalisilla oikeuksilla ja näillä ihmisen perusoikeuksilla. Voisitko vielä konkretisoida? Koska ne on ihan tavallaan konkreettisempia normeja, sekä ihmisoikeusnormeja että perusoikeusnormeja. Mistä sä puhut, kun sä puhut sosiaalisista oikeuksista? Joo, siis sosiaalisten oikeuksien määrittelykeskustelu on siis oma kiinnostava taiteenlajinsa. Mä oikeastaan pyrin tarkoituksella välttämään sitä. Sosiaaliset oikeudet on siis laajasti on oikeastaan erilaisia keskusteluja. Me yhtäältä siis niputetaan sosiaaliset oikeudet ja keskustelu se valtion positiivisista toimintavelvoitteista helposti yhteen. Itse en halua tämmöistä niin kuin pakettia tehdä. Me myöskin niputetaan helposti yhteen keskustelun niin sanotusta hyvinvointioikeuksista tai valtion hyvinvointivelvollisuudesta, welfare duties, sosiaalisten oikeuksien kanssa. Itse hiukan vierastan tätäkin. Me myös helposti niputetaan TSS-oikeudet kokonaisuudessaan nipun sosiaaliset oikeudet alle. Aavistuksen verran vierastan tätäkin. Sen keskeinen ongelma suomalaisessa suomen kielellä käytävässä keskustelussa on se, että koska cultural rights ja sivistykselliset oikeudet eivät ole sama käsite, niin näiden käsitteleen rajanveto sosiaalisiin oikeuksiin ja social rights -käsitteeseen on jotenkin meille hankala. Itse sanoisin, että sosiaaliset oikeudet on keskeisesti ihmisten sosiaalisten riskien vakuuttamiseen ja eriarvoisuuden poistoon tehtävä piiriltään tähtääviä ihmisoikeuksia, jolloin mun käsityksen mukaan se ei täysin mene niin kuin sen KPTSS-rajoitteen mukaankaan, jota mä henkilökohtaisesti yritän poistaa. Mutta tämä on mun mielestä siis iso keskustelu, johon mä ehkä nimenomaan siis välttelen määrittelemästä sitä tarkasti. Se tarkkuustaso, josta siis silloin kun me mennään keskustelemaan tarkasti asioista, niin silloin mun mielestä on tärkeää kiinnittyä yksittäisen sopimusinstrumentin yksittäiseen oikeuteen, esimerkiksi oikeuteen terveydenhuoltoon, muihin tämän tyyppisiin oikeuksiin. Niiden kanssa on sitten hyvä olla niin kuin tarkkarajainen. Joo, Anni-Riitta Ketokoski, ikävä kyllä etsin paikkaa sen verran, etten kuullut alkua sinun esityksestäsi, mutta oletko kertonut tästä pohjoismaisen hyvinvointivaltion raamissa tästä käsitteistöstä? Koska olennaisestihan ensimmäinen sopimus, jossa yhteen oli sovellettu kaikki oikeudet, oli naisten oikeuksien sopimus, ja se oli ensimmäinen, jossa ne oli johonkin konkreettiseen tilanteeseen yhdistetty, ja sen jälkeenhän siitä tuli laajasti yhteinen, mutta nämä kylmän sodan aikaiset ihmisoikeussopimukset ei välttämättä ole se, jossa nyt käännöksiä tai ei-käännöksiä kannattaa miettiä, ehkä pohjoismaisen hyvinvointivaltion pohjalta Suomen perustuslakia. Niin, mä myöskin siis tässä mulle annetussa puolituntisessa tarkoituksella yritin olla pahemmin käymättä täällä niin kuin erityissopimusten puolella, joka on siis kiintosa oma maailmansa, naisten oikeudet, vammaisten oikeudet, lasten oikeudet, niistä ehkä nimenomaan siis vammaisten oikeudet ja lasten oikeudet on semmoiset, joista on syytä puhua omissa tilaisuuksissaan. Naisten oikeuksien sopimus on meikäläiselle ajattelulle tärkeä. Sehän oli myöskin siis, jos me mietitään sosiaalisten oikeuksien kaarta historiallisemmin ja muistellaan 80-luvulla se Suomen oloihin mukauttamista, niin kertoi myöskin, että me ollaan oltu aika hitaita oppilaita. Ja vielä yksi kysymys ehditään ottaa, ennen kuin siirrytään yhteen esimerkkiin. Ole hyvä.
Kiitos Kirsi Väätämänen-Soste. Mulla jäi yksi lause päähän tästä, niin kuin soimme mietityttämään tästä sun esityksestä, ja se oli se, että jos kyseenalaistaa talouskasvu, niin kyseenalaistaa näiden oikeuksien ideologisen perustan. Ja en mä nyt ole kyllä mieltänyt tätä talouskasvua tämmöiseksi ideologiseksi perustaksi. Kyllä mä oon ajatellut, että nämä oikeudet jostain muualta. Mä oon ajatellut, että se talouskasvu kenties on tämmöinen käytännön, tai siihen on käytännön yhteys, ei niinkään aatteellinen yhteys. En tiedä, haluatko vielä tätä kommentoida tarkemmin. Niin, tämä on siis pitkälti keskustelua siitä, tullaan siis tämän progressiivisen edistämisen velvoitteeseen maksimaalisilla käytössä olevilla resursseilla. Tämähän on siis yleinen elementti, joka elää siis näissä tuoreissakin sopimuksissa, esimerkiksi lasten oikeuksien sopimus sisältää tämän, niin kuin, tämän tavallaan resurssiallokaatiokytkönnän. Tämähän siis kääntöpuolella on ajatus siitä, että silloin kun resurssien määrä vähenee, joka siis klassisesti mielletään nimenomaan siis niin kuin tilanteeksi, jossa talouskasvu taantuu, niin syntyy siis oikeudellisesti sallittuja syitä laskea oikeuksien toteutumisen tasoa. Tullaan siis heikennyskielto-opin retrogressive measures niin kuin keskustelun maailmaan. Se on minusta semmoinen kohta, jota varsinkin näistä asioista kiinnostuneiden ihmisoikeus- ja valtiosääntöjuristien kannattaa tarkkaan niin kuin pohtia. Se ei ole siis siinä mielessä niin kuin väistämätön, että me voidaan kehittää sosiaalisten oikeuksien yleisiä oppeja nähdäkseni erittäin hyvin, ja meidän pitäisikin kehittää niitä tästä talouskasvusidoksesta riippumatta, mutta meidän pitää samalla tunnustaa, että valtaosa meidän nykyisistä doktrinaalisista rakenteista on sitoutunut tähän, että käytössä olevien resurssien määrä kasvaa talouskasvun kasvun myötä. Okei, tätä voidaan jatkaa sitten vaikka kahvilla, tätä keskustelua vielä lisää.